Kuvassa meillä esiintyy ravintoketju. Ravintoketjun pohjaa edustavat hajottajat. Hajottajista seuraavana tulee tuottajat, jotka kuvaavat keskivaihetta. Kolmas ja viimeinen edustaja edustavat kuluttajia. Kuvassamme esiintyvät sienet ovat hajottajia, kun taas tuottajia ovat puut, joita on 2 kappaletta. Puut eli tuottajat hyötyvät auringosta, kun aurinko lähettää valoa ja lämpöä, energiaa puihin, jotta puut pystyvät yhteyttämään. Viimeinen eli kolmas ovat kuluttajia, joita ovat haukka kuvassa ylhäällä sekä pikkulinnut puun oksilla. Luontoon, jossa aloitamme ravintoketjun havainnollistamisen ravintoketjun pohjalta. Olemme löytäneet hajottajia, sieniä, kyllä. Täällä vähän erilaisia. Ja tuolla on matala, siellä on vielä matala. Emme tiedä mitä sieniä, mutta hajottajia. Tässä näemme puun, koivun, Puita. useita puita. Puut edustivat tuottajia. Katsokaa! Tuolla on Jänis! Se on ravintoketjumme kuluttaja. Minä olen Jänis, syön puukuoria, nam nam, on herkullista, olen kuluttaja. Paikalle lentääkin ravintoketjun korkein kuluttaja, haukka! Se syö Jäniksen! Olen, mutta tämä kuuluu ravintoketjuun. Olen ravintoketjun korkein kuluttaja. Tämä on luonut kiertokulkua.